Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin pariin. Taas kerran lisää haastatteluja. Tällä kertaa haastattelussa kotimaisen uhma-elokuvan ohjaaja Visa Koiso-Kanttila ja legendaarinen näyttelijä Kati Outinen, jonka nimessä menin sitten sekaisin haastatteluhetkellä, mutta näitä sattuu. Heidän kanssaan tosiaan keskusteltiin tästä uhma-elokuvasta ja siitä, mistä Visa keksi idean tähän elokuvaan, tai miten Kati valmistautui tähän rooliin, tai mistä hän ammensi rooliaan varten. Ja jonkun verran puhuttiin tosiaan tästä elokuvasta pikaiseen. Haastatteluaika oli todella lyhyt, mutta siinä ehti jo jutella sitä sun tätä. Ja totta kai kyselin myös, että ehtiikö he katsomaan elokuvia tai sarjoja ja mitä he ovat viime aikoina katsonut. Ja oli taas kerran todella mukava juttutuokio ja todella ihastuttava päästä juttelemaan. Ja sen lisäksi on todella ihastuttava elokuvakin. Mä sanon, että alkuvuoden paras elokuva, arvostelua tulossa ihan lähiaikoina. Siitä sitten lisää mietteitä tästä elokuvasta. Mutta pidemmittä puhetta, mennään itse haastatteluun pariin. Tervetuloa Uhma-elokuvan ohjaaja Visa sekä tietenkin näyttelijä Kati Outinen, kiitos, mahtava ajatus, katko heti. Todella mahtava päästä juttelemaan. Ensinnäkin, mistä idea tähän elokuvaan? Se on ilmeisesti sun alunperin idea. Kyllä, joo. Mä olin jo useamman vuoden ajan seurannut uutisointia lastensuojelulaitoksista ja erilaista kaltoinkohtelutilanteista ja väkivallan teoista, mitä näissä laitoksissa on tapahtunut. Ja sitä kautta heräsi mielenkiinto, että mitä kaikkea on tämän taustalla, että onko kyse vain yksittäisistä tapauksista vai onko tällä mahdollisesti jotain rakenteellisia ongelmia, syitä taustalla. Ja sitten lähdin ihan ensimmäiseksi lukemaan eduskunnan oikeusasiamiehen tarkistuspöytäkirja näistä laitoksista ja sitten myöskin haastattelemaan nuoria, joilla oli tuoreita kokemuksia lastensuojelulaitoksesta. Ja haastelin näitä nuoria ja sitten kaikista näistä tarinoista ja kokemuksista niin lähdettiin kirjoittamaan elokuvakäsikirjoitusta yhdessä käsikirjoittaja Reetta Ruotsalaisen kanssa. Joo. No miten sitten tämmöinen elokuva, niin miten, sanotaan esimerkiksi, että miten Kati tuli mukaan tähän projektiin ja miten sä lähdit itse niin kuin valmistautumaan tähän rooliin? Tulin siten mukaan, että mua pyydettiin niin kuin kaikessa lyhykäisyydessä ja lähdin ihan siitä, että Visan kanssa puhuttiin. Ja Visa kertoi, niin kuin, että taustoista ja elokuvasta ja luin käsikirjoituksen. Kuuntelin Visan tekemän radiodokumenttisarjan aiheesta. Ja sitten mä olen itse opettanut sellaisella kurssilla teatterikorkeakoulussa, jossa opiskelijat valmisti esityksiä muun muassa lastenkoteihin ja nuorisokoteihin, jolloin me tutustuttiin näihin. Että mulla oli tämmöinen kokemus takana näistä niin kuin, laitoksista. Niin sitä kautta. Joo. Tämä oli just semmoinen, mä en itse ehtinyt mitään etukäteen katsoa, että mistä tämä niinku elokuva kertoo. Ja tämä oli niinku todella hieno tulla niinku vaan katsomaan elokuva. Ja sit mun täytyy heti sanoa, että ensimmäinen fiilis oli, että tämä on varmaan tämän alkuvuoden paras elokuva. Tämä oli siis just semmoinen, että liimaa niinku penkkiin. Ja mulla on edelleen semmoinen olo, että mä oon niinku hengästynyt, kun mä katsoin tätä ja niinku mietin, että mitä mä tähän niinku sanon. Niinku, vie niinku oikein ajatuksen niinku täysin tähän. Toihan on hieno kuulla, joo. Eikö vaan? Kyllä, olet ihan elokuvan ensimmäisiä katsojia, että sitähän ei ole julkisesti esitetty ennen tätä päivää, kun meillä on nyt juuri tänään ensi-ilta Turussa. Joo. Onko sulla jotain semmoisia niinku elokuvia, mistä sä lähdit niinku hakemaan innostusta esimerkiksi tämän elokuvan tekemiseen? No tietysti
tietyt elokuvat on tehneet vaikutuksensa aikanaan. Italialainen neorealismi ehdottomasti on nuorena miehenä aikanaan tehnyt suuren vaikutuksen, koska olen toiselta ammatiltani myöskin dokumentaristi ja todellisuus on aina kiinnostanut tätä kautta. Mutta yksittäistä elokuvista, niin tietysti Lucas Moodisonin alkupään elokuvat, Lilia Forever muun muassa, ja Fucking Åmål tietenkin. Ja sitten viime vuosilta niin tämmöinen saksalainen elokuva kuin Mona Fischerin System Crasher, joka on myöskin lastensuojeluaiheinen elokuva, mutta jossa kuvataan pääasiassa aikuisten näkökulmasta, tässä tapauksessa lastensuojelun sosiaalityöntekijöiden näkökulmasta, heidän työtään ja kokemustaan. Ja nämä vaikutti taustalla muun muassa. Mutta tässä elokuvassa niin oli johtoajatuksena se, että me kuvataan puhtaasti lapsen ja nuoren näkökulmasta, miten tämä systeemi toimii ja kohtelee. Ja Vilma on tämä meidän päähenkilön nimi, jonka kautta kuvaamme 16-vuotias tyttö. Ja. Juuri peruskoulusta pitäisi olla valmistumassa, mutta erinäistä syistä johtuen niin hänellä on kaikki elämässä jäänyt kesken tai viivästynyt. Ja hän on tässä lastensuojeluasiakkaana. Miten sitten tämä pääosan esittäjä valikoitui tähän elokuvaan? Oona Huskovic valikoitu pitkällisen casting-prosessin myötä, että me saatiin niin sanottuja me-teippejä, eli esittelyvideoita noin 150 nuorelta alkuvaiheessa, kun niitä haettiin. Ja noin 50 nuorta meillä kävi koekuvauksissa, ja näistä Oona valikoitui elokuvan päärooliin, kuten myös kaikki muutkin elokuvassa esiintyvät nuoret. Joo. Siis mun täytyy just sanoa, että pääosan esittäjä vetää todella mahtavan roolin, ja no, Kati Outinen nyt on aina loistava, mitä ikinä tekeekään, mutta mun mielestä se dynamiikka teidän kahden välillä oli niinku just sellainen ja huikea, ja sitä oli todella mielenkiintoista seurata. Miten sä itse, niinku, onko sulla jotain, mitä sä sanoisit tästä elokuvassa näyttelemisestä juuri niinku näiden nuorien kanssa? Ensinnäkin heidän kaikkien kanssa oli hirvittävän hyvä tehdä töitä, koska he kaikki, ja niin kuin minäkin, ollaan tämän elokuvan puolella, ja niin kuin pidettiin sitä niin kuin tosi tärkeänä tehdä ylipäänsä. Ja siinähän on niin kuin kaikilla nuorilla on jotenkin, että he uskaltaa olla hirvittävän herkkiä, haavoittuvaisia, inhottaviakin välillä, että siinä niin kuin, ne on sellaisia asioita, joissa aikuisellakin tai ammattilaisellakin tekemistä, että uskaltaa olla juuri sellainen. Mä sanoisin, että kun mähän olen henkilökohtaisesti näiden nuorten puolella, mutta tässä leffassa mun pitää olla Annelin puolella, niin hänen puolella ikään kuin oli myös helppo jostain syystä olla, koska mä tunnistin siinä hahmossa semmoisen aikuistyypin, jonka kanssa mä oon itse ollut aikoinaan pulassa. Joo. Mä tavallaan sellaisille henkilöille omistin tämän elokuvan. Mä aina jollain lailla jollekin omistan kaikki työni. Joo. Ja se, niin kuin, että oli tärkeää tarjota näille nuorille joku, jota vasten he voi kapinoida ja olla uhmakkaita. Tai joka tarjoaa heille, eihän he kukaan uskalla, kun se Anneli on vähän semmoinen hahmo, että häntä vastaan ei kukaan uskalla, koska ei voi tietää, mitä siitä seuraa. Joo. Mutta silti, että se auttaa se hahmo heitä niin kuin tekemään omaa työtään. Joo. Siis tämä oli tosi hyvin sanottu, ja tämä hahmo on just sellainen, että sä niinku ymmärrät, mutta sitten samalla vähän vihaat sitä hahmoa, ja siis, ai että, oli niinku herkullinen oikein niinku koko elokuvakin. Meillä on suht tiukka aikataulu, niin mä haluan aina kysyä niinku viimitteeksi, että ehdikö te katsoa elokuvia niinku vapaa-ajalla? Tuleeko katsottu elokuvia, sarjoja, ja jos näin, niin mitä oot viimeksi katsonut?
Totta kai pyrin katsomaan elokuvia ja nimenomaan elokuvia, koska TV-sarjalla ei ole aikaa tässä elämässä, jos haluaa tehdä jotakin muutakin elämässä. Anteeksi kaikkia TV-sarjan tekijöitä kohtaan. Viimeksi olen varmaan nähnyt elokuvan Anira. Ja sitten se nyt tuoreempana tulee mieleen, mitä nyt elokuvateattereissa on nähnyt, mikä teki vaikutuksen juuri sillä dokumentaarisuudellaan, että elokuvan sisällöstä voi olla monta eri mieltä, mutta olin vaikuttunut ja nimenomaan se dokumentaarisuus teki suuren vaikutuksen. No. En ole itse vielä ehtinyt sitä näkemäänkään. Joo. No. Entäs Kati? Mä oikein mietin, että koska mä oon viimeksi nähnyt leffateatterissa. Mulla on ollut vahingossa kiirevuosi. Ja sitten mä oon nähnyt varmaan Perfect Days. Wim Wendersin elokuva, joka oli aivan loistava, joka kertoo tokialaisesta niin kuin vessojen siivoojasta elokuvista. Ja sitten oisko tämä Queen of Fucking Everything, mulla se TV-sarja juttu, jonka ääreen mä kämähdin, että tuli uutena vuotena tonne Areenaan. Tähän on pakko sanoa, että Tiina Lymi on mun hyvä ystävä. Että sitten mä ajattelin, että mä katson yhden jakson ja sitten mä kämähdin katsoa sen koko sarjan loppuun. Ja Tiina soitti, että lähdetään kävelylle, niin mun piti sanoa, että en mä pysty tulemaan, kun mä katson sulle sarjaa. Sä oot tehnyt liian hyvän sarjan. Näin. No niin, mahtavaa. Joo. Kiitos oikein paljon molemmille. Kiitos. Kiitos paljon. No niin, semmoinen haastattelu. Tällä kertaa mä tykkäsin tosi paljon jutella molempien kanssa ja vaikka mä nyt tosiaan unohdin esittelyhetkellä Kati Outisen nimen, vaikka hän nyt on yksi legendaarisimpia suomalaisia näyttelijöitä ja nähnyt monet hänen elokuvansa, niin joskus näin voi käydä, mutta siitä huolimatta tosi mukavaa päästä juttelemaan heidän kanssaan ja tästä elokuvasta, mutta myös siitä, mitä molemmat on viime aikoina katsellut ja niin kuin, se oli muutenkin todella ihastuttavaa. Vaikka todella lyhyt hetki olikin, niin oli oikein mukavat jutustelut. Pistäkää he kommentteja, mitä mieltä olitte haastatteluista, kiinnostaako Uhma-elokuva, aiotko mennä sen katsomaan, tai jos oot jo katsonut, niin mitä mieltä olit elokuvasta, ja mitä mieltä oot Kati Outtisesta näyttelijänä, tai ootko nähnyt Visan aiempia leffoja, tai mitä mieltä oot näistä, mitä he mainitsi, mitä he ovat viime aikoina katselleet. Ja pistä he peukkuun, jos pidit tästä, ja kanavatilaukseen ja niin poispäin. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilaukseen, muista kellosta päälle, näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan, eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.